mä itse tiedän, että, tai olettaisin, että sä oot varmaan enemmän yrittäjä kuin yksikään toinen eurovaaliehdokas. Onko se herättänyt minkälaisia kysymyksiä siitä, että kuinka sulla on aikaa? Onko sulla aikaa edustaa meitä? Mulla on enemmän aikaa kuin kenelläkään muulla. Varmaan suurimpana tekijänä siinä on se, että mulle ei ole perhettä ainakaan tällä hetkellä, mutta mä oon liiketoiminnan, liiketoiminnan ansiosta Mä tuun sen verran hyvin toimeen, että mä oon myös rahallisesti riippumaton tässä nyt sille, että mun ei ole pakko päästä tuonne töihin, jotta mä saisin sieltä palkkaa. Mä oon siinä mielessä turvattu ja sitten taas liiketoiminta pyörii sen verran hyvin tänä päivänä, että mä oon voinut palkata sinne ihmisiä tekemään sen työn. Eli ei ole tämmöistä taakkaa. Mulla ei ole myöskään luottamustoimia, joissa mä oisin kiinni. Mä luulen, että mulla on enemmän aikaa lähteä Brysseliin kuin kellään muulla toisella ehdokkaalla. Sitten taas se, että mitä vahvuuksia, mun, mä tykkään hirveästi siitä, että puhutaan mun yrittäjyydestä, se tulee ehkä turhan harvoin esiin näissä vaaleissa, niin tämä kahvila, jonka mä oon luonut, jonka rakensin kaivopuiston rantaa semmoiselle paikalle, että kukaan ei voinut ikinä kuvitellakaan, että siihen saisi rakentaa, niin se ei olisi onnistunut, ellei mulla olisi ollut selkeä käsitys siitä, että mitä mä haluan ja että minkälainen sen pitää olla. Koska jos sitä ei ole, niin sä et pysty lähteä, sä et pysty puskeesta kohti. Ja tosi pitkään piti hakata päätä seinään niin, että sattui pahasti. Mutta jos mulla ei olisi ollut sitä fokusta, että mitä kohti pitää mennä, niin ei sitä juttu ei olisi koskaan syntynyt. Ja tätä tunnetta me tarvitaan myös politiikassa. Politiikassa on liian usein sitä, että me sanotaan, että ei se ole mahdollista, että nämä on ne säännöt. Laki sanoi, että ei saa. Ah, joni niin joutavaa hölönpölyä.